Seuraavaksi kokeilemme rajata johonkin tiettyyn web-osoitteeseen. Eli kirjoitamme hakusanaksi vaikka Tower Bridge ja tämän jälkeen Site. Tämän jälkeen valitsemme haluamamme osoiteavaruuden ja kokeilemme ensiksi käyttämällä ainoastaan kaupallisia brittiläisiä sivustoja, eli COUK. Ja näemme tässä, että jokaisessa sivussa on COUK. Jos taas emme halua laisinkaan näitä, laitamme miinusmerkin tämän site COUK:n eteen. Ja tämän jälkeen emme näe ollenkaan kaupallisia sivustoja.